tultiin tänne Miehikkelään itsenäisyyspäivää viettämään ja kävellään tässä salpapolkua pitkin vähän kattelemassa näitä vanhoja sota-aikaisia bunkkereita täällä ja tullaan sitten tähän Sihkarin kalliolle semmoiseen varauskotaan viettää yö. Ei ole mitään telttamajoitusta, vaan pistetään kota lämpimäksi ja kokataan siellä jotain hyvää itsenäisyyspäivän evästä ja semmoista. Reissussahan on mukana tietysti Hanna. Moi. Kääpiö villakoira Topi. Topilla on oikein komea puku päällä, että tonnin stiflat, komeet raitalenkkarit ja kaikki. Kelpaa mennä. Ei ole ihan joka koiralla. Oikein mukavan oloinen sää täällä kyllä on, että vähän aurinko paistaa tuollaiselta puolipilviseltä taivaalta tuolla. Ja kävellään tässä sitten, tuossa vähän matkan päässä pitäisi olla jotain korsuja ja bunkkereita, niin käydään vähän kurkkailemassa niitä. Tuommoisia vanhoja panssariesteitä. Niitä on aikoinaan laitettu tuommoisia isoja kivenlohkareita tuohon maahan pitkälti riviin, että siitä ei sitten noi panssariajoneuvot, tankit, tämmöiset pääse yli. No niin, tässä on nyt ensimmäinen korsu. Miltä siellä näyttää? Ahtaalta. Jos tänne pitäisi 20 miestä majoittaa, niin ei niillä kyllä hirveästi ole tilaa on. Pelottaako? Ei. Ei ole merkittävää. Mites Topi sanoo? Topi vähän tärisee. Topi jännittää. Kyllä tänne varmaan ukot riviin mahtuu, mutta saa varmaan olla aika lusikas. On se jännittävä sotahistoria. Näitähän ei ole kuitenkaan koskaan käytetty, että tämä oli semmoinen Suomen viimeinen puolustuslinja, joka olisi sitten ehkä tullut, jos olisi mennyt asiat vielä huonommin, niin käyttöön, mutta onneksi ei. Se on jäänyt sitten muistoksi. Tuossa on vielä vähän matkan päässä yksi pieni korsu, niin käydään se katsomassa. Siinä on tuommoinen kallioon louhittu juoksuhauta. Aika hauskan näköistä, kun siellä on varmaan jänes mennyt pitkin tuota juoksuhaudan pohjaa aika monta kertaa, niin sinne on syntynyt tuommoinen jäneksen tekemä polku.
tämän kirkkoinen kuppi. Siellä oli se joku torjuntakuppi. Okay. Siis ei voi kiivetä, mutta on silloin voinut kiivetä. Joo, täytyy sanoa, että on ne jännittäviä paikkoja. Ajatellaan, että tässäkin olisi voinut joskus rytistä oikein kunnolla. Onneksi jäi käyttämättä. Kyllä. Aika jännä tälleen, kun mä oon aikaisemmin vaan nähnyt niitä semmosia juoksuhautoja, mitkä on niinku kaivettu vaan johonkin hiekkamaahan, mutta tää on ihan kunnolla louhittu. Kestää vähän seinämät enempi. Joo, mennään tässä pikkuhiljaa sitten takaisin tuonne Sihkarin kallion kodalle ja mennään tekemään jotain hyvää nuotioruokaa sinne. On tää kota vähän tämmönen ohkane, että tuossa nuo ilmaottoaukotkin on joka puolella ja toi lasi on rikki. Ei tää niinku mitenkään eristävä kota oo, että katsotaan nyt. Varmaan vähän viileä yö tulossa, mutta... Onneksi löytyy rinkasta aina jesaria, nyt laitetaan jesarit ikkunaan. Topin kanssa otetaan tässä vähän nuotiolla lämpöä. Topi kun on tämmönen... Vilunen pieni villakoira, niin se tarvitsee olla tämmöisessä lämpöpussissa ja tämmöinen villasukka päässä, että se pärjäilee. Ruvetaan tässä vähän kokkailemaan ja Hanna laittaa tuosta possupihviä vähän tuohon nuotiolle ja mä rupean tästä laittaa sitten perunoita. Mä oon pikkusen esikypsentänyt kotona näitä perunoita ja mutta ei siinä mitään, lähdetään hommiin. Mä nyt tuossa uppopaistan rypsiöljyssä perunalohkoja ja sen jälkeen kieputetaan ne tuossa Hesen rillimausteissa. Eiköhän niistä aika hyviä tuu tälleen retkiolosuhteissa. Mä oon joskus aikaisemmin uppopaistanut rasvassa trangialla ja tää on nyt toinen kerta ja se on ihan hauskaa. Nämä mäkkärihommat niin vaikeita on, miltä ne näyttää. Niin, maistetaan sitten. Hyvä ruokaa. Samoin. Kyllä toimii noin itse uppopaistetut perunatkin. Joo, hyvä tuli. Osa katsojista, ketkä on katsottunut vähän pitempään mun videoita, niin muistaa, että Kevollahan mun saappaani jäi sinne ja kävin sen jälkeen ostamassa uudet ja Hossassa oli uudet saappaat mukana. No, sen jälkeen sitten eräs ystävällinen ihminen oli napannut ne sieltä Kevolta ne mun saappaani mukaan ja oli laittanut tonne Facebookiin jokin Lapin vaellusryhmään ilmoituksen ja Hanna tuossa sitten pongassi sen postauksen sieltä ryhmästä ja pisti mulle viestiä, että mä katsoin, että nohan on meikäläisen saappaat, no niin.
tässähän niitä on nyt sitten kaksin kappaleen, että toiset on kotona ja toiset on jalassa. Että kiitos vaan paljon tälle mukavalle henkilölle, ketä ne otti mukaansa sieltä, ja terveisiä sinne vaan ja kiitos paljon. Kyllä se on hienoa, että tälleen mukavia ihmisiä ja rehellisiä ja ystävällisiä ihmisiä löytyy vielä tästäkin maailmasta. Topi on ihan kypsä. Se on ihan valmis. Valmista kauraa. Topi, sano jotain. Juuri näin. Paistetaan päärynää tuossa pannulla voissa. Siihen tulee vähän sokeria. Ja sitten se liekitetään rommissa. Ja sen jälkeen laitetaan vähän vaniljakastiketta päälle ja maistetaan, että miltä se maistuu. Se on toi päärynä kyllä topi herkkua selkeästi. Niin, se oli varmaan kato ehtinyt maitoon tuosta lämmöstä jotain. Nyt sitten ei muuta kuin laitetaan vähän vaniljakastiketta päälle ja maistetaan. On muuten hyvä. Eikä maistu yhtään se. Super! Olisi voinut liekitykset paremminkin onnistua, mutta tämähän on aivan super. Mä vähän pelkäsin tuossa äsken, että se jää varmaan hirveästi maistuu se rommi tuossa, kun se paistos ainakin dunkkas aika härskisti sille rommille tuossa äsken, mutta tää on kyllä hyvä. No. Sinne meni. Sinne läks. Hyvää itsenäisyyspäivää. Hyvää itsenäisyyspäivää. Huomenta vaan. Kello on nyt kohta 9:30. Oli kyllä ihan lämmin tässä nukkua. Onkin varmaan 10 pakkasta ainakin ylikin reilusti. Täytyy laittaa nyt tulet tuohon. Tää on vähän aamupalaa. Lähtee päivä käyntiin. Topi laittanut mulle tulia valmiiksi. Mikä siinä on niin vaikeeta, kun mä joka kerta joudun siitä sanomaan. Tämmöisillä yli 10 pakkasilla, kun makuupussista nousee, niin täytyy aina tosi nopeasti toimia, että pysyy lämpimän, kun ei vielä veri kierrä, kun sieltä nousee. Saman tien tulet päälle ja vaatteet niskaan. Vähän liikettäkin. Täytyy taas laittaa tästä vähän Warrior Coffeen voikahvia. Kiitos vaan kanootille ja tomaatille, että sain siellä kopparnääsissä
yhden paketin. Itsenäisyyspäivän jälkeinen aamuhan aloitetaan oikein maukkaalla aamiaisella, eli voileipä kaakulla. Savulohi toimii. Lähdettiin tässä vielä käymään, kun tässä vieressä on semmoinen Härkämäen laavu. Ja siinä Härkämäen laavun vieressä on sitten semmoinen isohko 80 miehen majoituskorsu ja mitäliä konekivääri pesäkettä ja semmoista. Käydään vähän katsomassa. Komea sää on kyllä tänään. Aurinko paistaa ihan kirkkaalta taivaalta. Nyt on aika jännän näköinen luola tuossa edessä. Se on niinku suoraan jostain lasten taruista. Ei ole mörköjä sielläkään. Vaan ihan varma siitä. Portas. Kunnon mörkö luolasta. Hei, sun takana on joku hirveä varjo. Kato nyt. Niin no, se varmaan syö, mutta Topi pelottaa. Topi pelottaa niin paljon, että se on laittanut pipon silmiin. Hauskan näköistä, kun toi vesi on pudonnut tuolta katosta alas, niin ne on tehnyt vähän niinku tommosia stalagmiitteja vai tiittejä, mitä ne oli. Hattivatteja. Olihan se ihan vaikuttavan näköinen luola. Että nyt tässä sitten pikkuhiljaa lähdetään kotimatkalle täältä. Että oli kyllä ihan kiva käydä. Täytyy kyllä joskus paremmalla ajalla tulla tähän Salpa-polulle. Tämähän on yli 50 kilometriä pitkä vaellusreitti. Ja tämä seuraa sitä Salpa-linjaa, missä on paljon kaikkea hienoja bunkkereita ja muuta. Niin täytyy varmaan joskus kesällä tulla kurkkaamaan niin uudestaan. Mutta mitäs siellä oli? Kesällä uudestaan. Joo. Ja ei muuta kuin, jos tykkäsit videosta, niin painaa sieltä yläpeukkua ja muista ehdottomasti tilata kanava ja uutta videota tulee taas piakkoin. Ei muuta kuin seuraavaan reissuun. Moro! Moikka!